Tiedätkö sä, miten Google näkee sut? Juu, sen voi tsekata itse. Mäpä näytän. Tämän sivun nimi on Google My Ad Center ja sieltä näkee yllättävän suoraan, miten Google tulkitsee sitä, kuka sä oot. Ekaksi täällä yksityisyysvälilehdellä näkyy 3 aika mielenkiintoista juttua. Ensinnäkin sun Google-tilin tiedot. Toiseksi kategoriat, joihin liittyviä mainoksia näet sen perusteella, mihin sankkoihin Google on sut pistänyt. Ja kolmanneksi mainosten personointiin vaikuttava toiminta. Näitä kaikkia voi tuota kautta myös muokata kuten haluaa. Sitten toisena valitse mainokset välilehti. Tällä voit vaikuttaa siihen, minkä aihepiirin mainoksia näet joko enemmän tai vähemmän. Voit myös valita brändejä tai hallinnoida arkaluonteisia aiheita, kuten vaikkapa deittailua tai rahapeleihin liittyvää sisältöä. Tämä ei poista mainoksia, mutta muokkaa sitä, että millaisia ne mainokset on. Sitten vielä näkemäni mainokset välilehti, josta pystyt katsomaan, että minkälaisia mainosaiheita oot hiljattain nähnyt, millaisia brändejä oot hiljattain nähnyt ja millaisia mainoksia itsessään olet hiljattain nähnyt. Sitten vielä monelle mielenkiintoinen kohta, eli täältä voi myös laittaa nuo personoidut mainokset kokonaan pois päältä. Mainoksia et silti pääse tätä kautta karkuun ihan täysin, kuten vaikka adblockereilla, ne vaan muuttuu hieman geneerisemmiksi. Eli jos haluat nähdä, miten Google näkee sut ja vaikuttaa siihen vähän enemmän, niin käy tsekkaamassa Google My Ad Center tuosta osoitteesta.